Ja se ensimmäinen oli ihan kamala. Kuvittele, hapankaalitehdas kellarissa. Onneksi meillä on nyt varaa parempaa, kun vaihdettiin sukat ja kurkumit. Mutta miksi me tänne äimettiin? No, kun minä halusin nähdä täkäläisen teatterin sisältä. Leningrad on oikein kuuluisa teatterista. Ihana tunnelmallinen paikka. Ai, suorastaan uhkuu pelistä sarmia. Se johtuu siitä, kun siivoja loikkasi länteen kokin kanssa viime kuussa. Ai, kamala. Anteeksi, tehän puhutte suomea. No ettekö lue kylttejä? Tämä on venäläiset tverinkarjalainen revyteatteri. Puolet katsojistakin on tverinkarjalaisia. Ai. No, me olemme Leningradissa kuukauden. Ottakaa meidät ruokapalkalla siivoojiksi. Me osaamme laulaa ja tanssia. Kansantansseja, polkkaa, valssia ja tangoa ja palettia ja... Niin. Ja minulla on oma ohjelmanumerokin. Esitän siinä Meeri Kintsua. Keittiön piikaa. No saatteko kokata? Totta kai! No sitten se on sovittu. Siivaus ensin ja laulu ja tanssi sitten. Viime Euroopan kiertueella puolet taiteilijoista loikkasi länteen, että kyllä teille tekemistä riittää. Tangolaulajamme Vladimir loikkasi Espanjaan ja balleriina kaksosemme Ludmila ja Irina loikkasivat Sveitsiin. Loikkasivat korkealle. Ja klovniveljeksemme Bebo, Kebo ja Tseppo kolmi loikkasivat Hollantiin. Onneksi se oli vain Euroopan kierto ja maailman kiertoilla kaikki olisivat ehtineet loikata. No mutta älkää surko, me käymme kyllä balleriinoista. Tutut ovat teille tutut. Mainiota saatte huoneen kellarikerroksesta. Minä olen teatterin johtaja Maria Aleksevna. Lili. Kielo. Tulkaa perässä, niin näytän teille kellarihuoneenne. Siellä oli viime vuosisadan puolella hapankaalitehdas, mutta haju on miltei täysin haittu.